Fribergin kautta Mäkelälle. Fall. Hyvin puolustaa Forsström tämän tilanteen. Musa Kanian puskee eteenpäin sinne Mäkelään. Mäkelä lähettää sitten Mastokangasta vauhtiin. Hyvä pallo tuleekin Mäkelältä. Mastokangas ehtii ottaa vielä pallo. Leskanolla se 9 tehtyä kaappia varmasti. Selander nostaa palloa taka-alueelle. Sieltä löytyy ainoastaan Haka-pelaaja ja Forsström. Karjalainen nyt riistää tyylikkäästi Mäkelä pallo. Emeli Mäkelä siis. Sitten lähtee pidempää palloa suoraan Karjalaista kohti. Musa Kanian kumminkin hereillä. Mäkelä tiputtaa aina Lepola. Takaisin Dantakselle pallo. Hasandam. Ja keskikentän pohjalta Emeli Mäkelä tulee auttamaan. Mutta kuitenkin erittäin tärkeä pelaaja Hakan joukkueelle. Ja erityisesti tietysti jos tätä ottelua luonnetta mietitään. Mutta sitten kun Valkeakoskelle Mastokangas pääsi niin 12 otteluun. Mutta molemmilla ja kahdella edellisellä kaudella ollut Hakassa lainalla. Nyt keskityspallo boksin sisään. Se jää taka-alalle hienosti pelattavaksi. Hienoa laukaista taaksepäin. Vasempaan laitaan palloa nostellaan. Haka pääsee tässä nyt hyvin katkolle. Machado kääntää keskustelua. Viimeinen minuutti varsinaisesta peliajasta käynnissä. Liukuen siihen Emeli Mäkelä tulee pallon ryöstämään Haka.